Nobody needs to know. Let go. Sumuinen sunnuntai aamu. Siinä mielessä, että kännissä on. Ilman puolesta. Ui! Piti lähteä. Minä lähin ajoin. Se on viikolla sinne Puolaan lähtön. Niin, aijat, että saapi viikkotunnit tähän. Sillä on ne homma pelitteli. Kun se on vaan kaukana tuo pinoi. Mä oon tossa jo urkkinut pari nippua tuosta. Tai se nyt tuo enää, vaan tuossa oli niin kaukana. Piti siirtää yhden kerran. Joo. Nyt tuosta urkkia nuo loput. Ui! On valtava on sumu. Troneella otin pitkästä aikaa, kun minä tekin rauhallinen sunnuntai aamun. Troneella otin pikkusen pätkää. Tuossa saa nää näkyykö siinä mittakolin. Puhelimen ruussa ainakin niin harmalta näytti. Joo. Tympää lastata tässä, kun tämä on melekonen. Missä se on panko? Tässä, tuossa suunnilla. Puoli metriä autoa alempana. Tai siis auto on,
auto on puoli metriä alempana. Niin niin. Tuntuu, että ei näjetty. Tuonne tuu. Nipuunpä. Jaa, tällä pitää restartti. Muistakaa, lainaamalla ei vehkeet paraa. Sillä oli sokkikukipesin nosturi. No tuosta ei sen enempää, mutta kuin se, että lainaamalla ei vehkeet paraa. Joo, perjantaina sinä peseskelin vehkeitä tosiaan. Veitsin luovossa kävään siihen. Sen jälkeen sitten hallille. Kyllähän siinä vaan. Minä että minä äkkiä huuhtasin, vaan kyllä siinä se 3 tuntia aina menee. Alkaa viruttelee. Eipähän ole niin kamppet paskasena kuin... Kun vierestä kävelee ohi. Mikä ei ole niin tympätä kuin se. Ihan sama mitä tuossa vehkeen kuppeilla, yhdistelmän kuppeilla teet, niin se on housun lahjat valakasena aina. Tai joku takin rinnustu. Jotta oksia urkkii rungon välistä tehtaalla tulla. No. Näyttää, mä otan tervolaan tuosta tukkikoroa, ei ollut pirun leimattu tuota. Siinä on kyllä kahden isännän puita, kun siinä on nyt tässä tämän tien varressa. Niin. Ei ollut yhden numeron puita leimattu, niin ei tohtinut alkaa ottamaan. Siinä on kahdessa kohtaa on puita tuolla eessäpäin. Toisissa puissa oli leima, mutta toisissa ei, niin enpä minä kuin en tiedä sitten, onko ne samaa numeroa vai mitä numeroa ne on. Tohin mennä ottamaan. Kun ei niistä numeropuista niin kerry kuormaa, niin olisi ne numeroimattomatkin puut tarvinnut, niistä olisi komiasti tullut kuormaa, eikä olisi sopinutkaan. No ovia havuja, pitää lähteä kokeilemaan se lanssi, mistä sanoin yhdellä aamutankkausvideolla, että ei isompia pettymyksiä ollut. Yksi mehtätie oli, että sinne ei päässyt. Ne oli nyt sinne ajanut mursketta 0,70, kun ne oli ajanut siihen mehtätielle itessä. Ja kääntöpaikalle oli kyllä 0,150 ajettu ja päälle sitten 0,70. On sillä ainakin kantavaa materiaalia sitten. Tai nyt siis on kantavaa. No, missä se on kiinni tuo punkki? Kantavaa matskua pitäisi olla, niin jospa se kannattaa. Sehän ihan passeli lähteä sunnuntaina semmoista kokkeille. Kaikkihan sanoo, että kun sitä pyhää työhommaa, vaan ei kehtaa nyt ääneen sanoa, kun ei vielä ole mitään sattunut. Semmonen joo. Siinä oli No. Luistatko se tuotteen tällaisen kouraa rautta? Ei luistanut. Siinä vaan oli
melko konttori täyteen ennen viikonloppu. Tai viikon ennen viikonloppu kerennyt olla, kun se siis lauantai, kun konttori täyteen ennen lauantaa oli. Meni tietokoneella istussa koko päivä. Postipaketteja sinne tein ne lähetykset. Mä kävin lauantaina viimeisessä postit. Minä luulen, että ne varmaan alkaa olla jo perillä, kunhan tämä on tämä video ulkona. Ehkä. Taas sitten tää kahta mulla siinä on 1111111 Raina on välissä osunut, mutta tää kahta laitan kun minä. Oi. Ja joo, sittenhän siinä meni sitten. Oho. Eilen tää rekisteröi sitten toiminimeen itselle, että laitan sen. Hakemuksen tuon verovirastoon. Siinä menee kahdesta 6 viikkoa sen käsittelyaika sille. Hyväksynnälle, niin ei tarvitse tyhjää henkilökohtaisen verotuksen kanssa värkätä näiden YouTube-tulojen ja ryysykaupan tulojen kanssa. Niin. Tää ottaa sen hyväksyntä, minä sen ihan rekisteröisin toiminimeen sitten tälle kanavan nimelle. Helpottaa sitä omaa hommaa sitten. Pyssyy rätingit erillään, kun ne tietää mikä se on omaa ostosta ja muuta. No tietää ne muutenkin, kun nyt tilaa niin kaiken maailman, niin se pitää kun sehän minä en tiedä miten se Suomessa on mennyt sillä toiminimellä, kysynyt, että miten se menee. Tuleeko sille niin oma Y-tunnus Suomessa vai? Menneekö se niinkö liikkeenharjoittajan henkilönumerolla? Täällä se menee niinkö henkilönumerolla, eli se on. Kun minä netistä tilaan jotain, niin se mulla pitää niinkö Y-tunnukseen, eli täällä organisaationumero, niin pitää panna niinkö henkilötunnus, kun se on rekisteröitynyt, se toimii sitten. Toimii samalla lailla Y-tunnuksena, mutta se on justiinsa se, että helppoko tilaa tuolta, niin kaiken maailman paketteja, mitä tähän YouTube-hommaan tarvii, niin se on helpompi, kun se paketissa lukee tullessa Honkastrukin, että oma nimi. Tuntuu vaan jotenkin siltä, että helpommaksi menee se, että on selvästi erillä. Se ei niin paljon maksa se rekisteröinti, oliko se joku 100 ruunua, kun se oli. Oliko se vähän 1000 ruunua, miten se oli se rekisteröinti? Nimen rekisteröinti. No, mikä siellä on? Oksan tynkä oli tuossa leukojen välissä justiinsa, niin ei mennyt kiinni. Mennään sitten asetus sinne reunalla. Laitetaan eri paikka.
tarttu tuon leukaan puhun. Oli lämmin viikonloppu. Ihan oli semmoiset kesähelte. 25 astetta oli tuossa meillä perjantai ja lauantai oli. Ja en tiedä minkälainen keli tänään tuli. Vähän vaikuttaa siltä, että mahtaa pilvessä pyssyä, kun ei tämä ala tämä utuu häipymään täältä. Nyt alkaa niin mulla tavallaan näkyvää siis loppu tuohon pinon päälle, vaikka on noin paljon tolopannokkia näkyviin. Kamera on saattaa ehkä näyttää, kun se on tuossa lempänä. Oi. Ja nyt se levitellä, että se ei saru enempää. Otetaan tuolta niin kaakaa kuin yltää. Oho! Jännä, että miten se ei nurmikkokaan tuota oikein kuivunut, kun vaikka noin lämmintä ollut. Se on vissiin niin voimakas tuo yökasta, että se tuota... Minä illalla, mitä se oli eilen lauantai-iltana, niin... Oho, saatana, minkälainen haara jäi tuohon. Tai oksa. Eikö haara? Illalla nurmikkoa leikkasin silloin. Sehän oli jo... Mitä se oli kello? Viidettä käyvässä, kun minä aloin iltapäivällä. Nurmikon leikkuuseni niin heti oli renkaat märkänä leikkurissa, kun lähti ajaamaan, vaikka aurinko päivän paistanut siihen takapihalle. Ei ollut kuivu. Nurtsi. Otin sen sivulta sen läpäni vielä pois, sen mikä tuota, elikkä sen, elikkä mikä niinku karrelle puhaltaa sen heinän, niin tuota, otin sen pois, kun se on aina tukossa, kun vähän kosteampaa heinikkoa, niin se lentää kauemmas sinne. No ei, se oli jo tukossa vielä, niin minä otan nyt se loppuun leikkinne ja autotalli ettei ajon leikkurin parkkiin ja aloin tutkimaan, että eikö tähän saada voimaa lisää tämän vehkeeseen. Niin. Vähän aikaa kahtelisin niitä kasvipuja, vai sitten siellä konehuoneen puolella ei ollut säätömahdollisuutta tuota, vaan sille kaasun pittuuvelle, mutta itessään kaasukahvan juuressa oli siinä, missä se liukkuu siinä urassa, niin siihen oli laitettu toppari, semmonen ohuus peltilerpukka oli siinä, ja meisselillä sen väänsin. Vähän mutkalle siitä, että se, tota, se kuitenkin niin tökkää nyt se vipuu vähän se siihen, että se niin tavallaan kun normaalisti alat käyttämään, niin se niin tökkää siihen, missä se ennen oli se rajoitin, mutta tota, sitä ei tarvitse pikkusen sivulle päin käännää tästä vippua, niin siihen tulee vaikka kuin maatosta liikkumaan varrella lisää, kun ohittaa sen topparin sen vipuun, niin alaako lentämään märkä heinäkin. Siinä on mulla muutamia kohtia semmoisia, että se kasvaa niin älyttömän pitkäksi se heinä, niin sitten muualla on. Sanotaanko, että yksi neljäsosa ehkä pihasta, niin kasvaa semmoisesti
oikein tiheätä ja pitkää semmoista kunnon niinku rehua. Että. Niin ne kahat leikkeli sitten täysillä kierroksilla. Ei kakistellut kukkareetti enää. Eikä paatunut leikkuupöytä. Mieltä niistä tuli vaan ohjelmoa tuon ruohonleikkurin lisää voimaa. Honttastrukingilta saavi myös tuota ruohonleikkurin moottorien optimoinnin. Pitääkö olla koskaan tuolla myyntiä? Semmosella homma. Oi miten se noin oli, kun en näjet tuota. Aivan on pystyssä tuo yksi puutu. Vieläkö ne? Nyt se ei ainakaan. No. Tuotapa män. Mänisi. Tästä ei kyllä ollut mittaan, 44 tonnia, kun se muuta on 6-700 kiloa, mitä ne on valehdellut mulle. Vähän vinkin, että oli enempi on puita kyvissä. Mutta ei näistä niin kuin, tää tapa en osaa ampumalla. On siinä nyt. On siinä nytte, joo. Oho. No niin, käymme katsomassa tuota, että päästäänkö sitä tänne lanssiin, mistä sanoo, että ei päässyt silloin yksi aamu. Oli niin huono. Huono, kun se oli rällillä se tie, niin liukas se tie, että ei. Nähän tämä nyt näyttää tuota vähän paremmalta. Pikkusen on vielä. Vai näyttikö se vain siltä, kun se on? Hyvinhän siinä on tilta. Ne on laittaneet tähän tuota. Tosiaan 0,70 tähän pintaan, että tuota rataas pitää. Täällähän on koneet töissä, täällähän on konemiehillä lavaa autoparkissa. Toivottavasti se on se kääntöpaikka, kunnolla voi kauhean, kun iso korkea havupino. Ei siinä oo tuota puita, että ne peiliin lyö. Kuusi tukkia ja on väärään suuntaan menossa. Näyttä olis tervolaa ollut vai ei ne oo. Ei ne oo tervo. Ei kehtaa tuossa kun ihan tuota koneessa ja konemiesten autossa on keolla kiinni, niin kehtaa niitä kuvailla. Mistähän täältä aloittais? Tätä on minä luulta varmaan ihan sama, mistä se aloittaa.
Onko täällä tuki piilossa tai mitään? Ei oo. Oi kauhia, kun on korkia pino. Täällä näkkeekin jo, pitu kun on kappeja, niin mä en tiedä. Kapia tämä tii. Kujan työmaa tästä tulee lastata, kun ei jalakoja pysty levälle. Ei ole minun tekosi. Sanotaan sen verran, että lainaamalla ei vehket paraa. Mä jätän tän vaan tähän. Oho. Siirrytämme tikkuja vähän eteenpäin, niin helpommin näkeillä tuohon. Kapuloita kyytti. Oli valtava sumu, oli tosiaan tuossa. Koko aamu, oi, elä pyörissä. Onkohan se suihkutellut maalia tuonne ylimpiin puihin? Toivottavasti on. Saavi tuota numerot. Tää on kyllä hyvät pinot tekee, nämä sama porukka mikä on. Oli Ice Road Truckers kauvella viime talvena täällä meille. Mä oon taas tätä korkeampina on tuota ihanuutta, kun ei näe ihan kaikkia, miten ne on puut tuolla pää, onko ne mitenkin. Pitää vähän sillä niinku haistelemalla ottaa tuolta aina. No. Mahtaa olla, että ei nämäkään paina mitään. Tuo on 6-vuotiaista vettä. Onhan siellä numerot. Siitä se on hyvä sermin suihkuttelija. Se pystyy tuonne pinon päällekin laittamaan. Tai joskus tympää ottaa. Tämmöinen, mikä käsipelissä leimaavat, kun ne tuota korkea pino, jos sattuu olemaan. Ja jos se sattuu vielä olemaan sillä, että se on muiden pinojen välissä. Tämä olisi niin esimerkiksi koivupino ja tukkipino olisi vaikka siihen päälle tehty. Niin ne joudut keskeltä alkaa ottamaan sitten sitä pyramidia sieltä. Niin siinä se tulee se. Vaikea sitten, kun on ne leimat sitten sillä allalla, niin se pitää sitten jotenkin vaan saada kaivettua niin jyrkäksi kuoppa tältä saavilta pohjalta niitä leimoja. Siinä mielessä on se lappuhomma, pinolappuhomma parempi, kun kävis vaan pinosta hakkee lapun ja lätkäsit vuorot, niin se on sillä se leimo. No ei hirveen pahasti uppoa näkyy koivetta. Ei se hirveen paljon uppoa. Puut kyytille ja tehasta kohta. No.
koivu oksa siinä, tipahapa johonkin siitä. Ja ei sinne pinoppaan oikeastaan paremmin, että jälkis siihen, niin mä saan tuota... Saa itse sinut laittaa siitä jonne. Oho. Emme halua pyöriä omikseen, niin just sen jääpi tulle. Ristironkke. Otetaan vaan nyt tuosta. Koivu jo pannaan tuonne toiselle puolelle. Oi kauhean, on pitkä yksi. Ja ei se pitkä ollut, kun se oli vaan jäänyt vähän ettämälle muista. Vähän matalaa ottaa tätä pinnaa, niin se helpottaa kaikkia osapuolilta. Siinä mahtaa tuossa vielä takana olla tuota kuitua metässä. Sitten on muille autoille tietenkin. Näin pyhänä, niin on aikaa urkkia. Oi. Kävi tuossa mielessä, että jos tuota olisi kollega viikon ottanut autossa, olisi nukkunut pari yötä tai keskiviikkoa asti. Tuota. Olisi ajanut kunnolla tunnit täältä. Suoppaat nähdä, tuleeko se tehty. Sillä on tosiaan äkkiä viikkotunnit täältä. Ajaa niin pitkään kuin tiimalasissa on hiesua. No. Hyvin tarttuu tuommoinen nihkeä kuusi tuohon kouralleikon. Tuo kai ollut pikkusen. Pikkusen nipistyksissä vaan tuolla leukojen välissä, niin meinasin matkaan lähteä. On se vaan makia tämmönen tuore kuusikko hakkuun tuoksu. Tämä on just sen parfyymiaineesta taas, niin on vain mainosti sitä yhdellä videolla. Tuossa on hyvä numero, kun pannaanpa se esille siitä. Nennää kaivon tuossa. Millä näistä mun pirun painaa tuli ikinä? Akkari näin kuusi pitoussa. No. Yksikään mennyt, kaksi puuta jää sinne puolelle, mihin nää meinaa. Ja siinä nyt minä luulen, että alkaa olla. Ei tuota vinossa olevaa puuta pysty laittamaan. Siinä on kaahea mutka tuolla tyveessä. Sehän niittää kaikki tuota letkut poikki tuolta rungon välistä. Oho, ei se onnistu.
istu, kun mä oon pyöräyttänyt vaan ympäri. Eikä tuolla ole yksi tuo pitää tuota ottaa. No. 30 asteen pakkasella ei jos pysynyt kuusi tuolle leukojen välissä, että pikkusen yläreunasta on vain kiinni. Tässä hyvejä leimoja ei ollut, vaan käännetään siltikin tuota näin päin saanottu. Tasahallaan nousemaan tuon ikku. Ensimmäiset kouralliset tässä lastaakseni. Mä oon painaa kuin synti. No. Siinä on mielettömän hyvä merkki. Pannaanpa se tuo. Nyt siinä on tää. Näkyy kunnolla tarvi päivää on. Tänne oli ihmeen, no aamulla nyt kun purin ekaa kuorman, niin ihmeen nopeana oli tuo tietokone, kun tuota se normaalisti kun se hyväksyy sen mittauksen ja alkaa tulostamaan sitä kuittia, niin se sen jälkeen tota alkaa pyörittämään sitä odotuskuvaa siinä ruuvussa. Minä en tiedä, miksi se on sitä tehnyt, mutta nyt se ei tänä aamuna sitä tehnyt. Onko se vaan sitten arkipäivinä käytössä se? Muuten niin en minä tiedä, vaikuttaako se sitten tuo tietoliikennemäärä, että tämä viikolla on niin mahdollista. Sillä ei tarvi tuota, kun se ei ottaa mitään siinä miljoona kertaa sen nähnyt. Lukkeakaa sieltä Hamter Match Data, vaan mitähän siinä lukkee siinä ruuvussa. Ja se sitä kato pyörittelee aina siinä. Siinä. Kun se tulostaa sitä paperia. Tai on tulostanut sen paperin, niin ja kun se sitten pitää, tai ei sitä ole pakko painaa sitä, että tuota slutfer, vaan mitä siinä lukee siinä lopussa. Kun se menee niin alakutillaa sitten se näyttö, niin tuota ei siinä niinkään mitään merkitystä ole, mutta kun se aina värkkäyttää vaan siinä, kun se ennen pelasi hyvin ja nyt se ei pelaa niin kuin Ei hyvin.
Oho. Joo, niin niin jousta heikistä taskan laittaa körö kirkkoon Pavin muurin penkkiin kuorumaan, kun tuolta tuolta. On tuossa kaaliksissa on matala silta sinne. Junasilta sinne teollisuusalueen laijalla. Sovi pirskattiin viekö alite sinne, jos kovin alkaa änkkää. Pannee mitä soppi lähtee ajelemaan. Saat tukkia liikenteeseen tältä lanssista, niin sillä minä tulin tänne kokeilemaan tätä kulukkua, että pääseekö täältä, niin saavat alkaa ajamaan, tai saadaan alkaa ajamaan ensi viikolla ja sitten saavat ajan loppuviikosta, kun minä olen reissun päällä. Niin, kärkevät vielä, jos korjaustarpeita on. Viksata alakuviikko. Tässä ihan lähellä on soraamonttumista, ne saavat murusketta. Ne kuulemme äkkiä entraa, jos on tarvista. No, peruuko nämä on niin nihkeitä ja nahkeita ja vaikka mitä. Meillä asettu ei laittamalla. Nuo on nämä tustanut vähän toisinpäin, kun pataa laita alhaalla tuu. Sitten me siihen saadaan takaa tyviisiä, semmoisen sopii. Lopannokkaan tipahti. Nyt se meni. Niin kuin minä sitä suunnitte. Kauhea mutkapuhu, jospa se ei siitä nouse. Eikä se siitä nouse, kun ketingit laittaa. Hirvipassissa näkyy äijiä istuvan melko paljon. Minä että mahtaa katse olla melko tuota turhanpäiväistä touhua tuommoinen kahdella sumulla. Ei aaraviittojen väliä nähnyt, niin jatket eikö tuolla asfalttitiellä äijällä istu hirvipassissa siellä. Hirvi tornissa tuolla. Passitornissa. Tuossa kun minä tulin tuosta kaaliksesta ylöspäin tänne päin, niin ei saatana tippuutu. Vieläkö minä saan pelastettua edes? Tarttuisiko se leukka hyvällä tuuri? Sieltä se tulloo. Se on poikittain pahimmo. Hittaasti kun nostaa, niin se saattaa onnistua. Se pysyy, on nyt se vähän parani tilanne, kun tipahti nun kauas tuonne, niin saa pinsetillä ottaa se. Niin istui tuossa muut äijä. Hän katoli varmaan 35 henkilöä aattaa sinne hirviliiterin pihalla. Nyt on juluma hirviporukka. Joo, eikö sekkäs sattu. Pomppasiko se justiinsa yli? Ilmeisesti pomppasi.
Semmotti, joo. Eikä tietenkään haettaa, vaikka ei ihan täydellä painolla tästä lähde kokeilemaan. Tästä. Kyllä kate tuommoinen murruske kantaa, luulee ainakin. On no ennen kantanut, miksi se ei nyt. Kovaa tämä on, niin varmaan tämä itessään tämä tierunko, mutta kun se oli 10 senttiä lervaa siinä pinnassa, niin siksi tänne piti tuoda tuota mureketta. Kävin viime viikolla katsomassa täällä. Tai ei se ollut niinku katsomisreissu, kun mulla oli tarkoitus tulla hakemaan kuorma täältä. Kun tie oli semmonen lervakko, että tuota kenkä imasi kiinni siihen tiehen. Niin oikein tsukkuu lukoon nykäsi irti se siitä. Laitan tietokoneelta rivin punaiselle, että tie on korjattava. Siellä on pitää se syy laittaa, miksi jonkun lanssin niin sulukkeen. Siellä on, en muista niitä vaihtoehtoja, minä niin harvoin olen tehnyt tai tarvinnut tehdä sitä. En muista niitä vaihtoehtoja, mutta siellä on niin kuin, on eri vaihtoehtoja useampi. Valehtelen, jos alan arvaamaan jotta syytä, mutta yksi tosiaan on, tie on kunnostettava. Joo, täytyy ottaa jo vähän tännempää täältä, että se ei lähde. Se on kohta semmonen seinä tuossa. Ja sitten evähuomiossa pyörähtää tuon pinoon alas tuolta. Ei tämä loppu sen niin korkea ollutkaan, mitä se alun pitää nähdä. Oi. Sinnehän se pyör. Uitetaan loppien välistä sen takaa. Vieläkö tämä pitää? Otetaan nyt alemmas sitä pinnaa, kun kerran alettiin mataloituttamaan. Huonosti kirjoittaa osan noista numeroista, mutta johonkin voi huonosti tulee. Onko se tuo pinta sitten semmonen? Pinta sitten niin rosoinen, vaan mikä siinä on, kun se ei tuohon tuossa on, niin se on, ei kun kyllä se ihan sillä on tuo leikkuupinta, mutta tuota, siihen ei oo jäänyt väri kunnolla. Tullut tuommoinen epäselvä tuo väri, siis väri on hyvä, mutta tuo fontti on levinnyt tuohon. Jokisen ile evvä. Missähän se ile jokinen nykyään on? Nyt kun jokisesta kerran puhuttiin, sehän ne oli missä se oli. Radio Novalla, kun se oli juontajana sillä aikana. Novan juontaja, joo. Täytyy vähän panna. No. Aavistuksen verran. Jalakoja maata kohti.
Taas on joku töröttää sen. Mä otan aloitun kummaisen. Seuraavan kuorma ei saattaa tuosta. Tai minä tii tuuko minä tänne kyllä, koska mä varmaan tuun tänne. Tältä kerran saavi puita. Tyvissä, kun nämä tuonne, kun kuoppa tuossa. Reilu tonttu vielä siihen lisää laittaa, niin sitten että alkaa olla. Olisiko siinä reilu tontulli? Ei maa olla kuin 800. 650. Oho, tuo kaahan kilahti terävästi. Se on se kaivinkone tullu. Kaivinkone seisoo tulee kääntöpaikalla, se on tuo hakkuuporuka. Kaivinkone, niin ne on sillä tuota polokeneita tehneet vähän kääntöpaikkaa tuonne vissiin. Ainakin se oli sen näköinen se kääntöpaikka tosiaan, että sitä on niinku perkattu auki sieltä. Kunttaa revitty pois siitä. No, minne se tarttukin? Opa. Olipa käänty poikittain. Sketinki. Ei oo hirveesti käynyt autoja tehtaalla, kun tuota roskapöntön pohjalla siellä näkyy pari lappua oleva ja eiliseltä oli ne. Kyllä se päällimmäinen siinä se törötti. Siitäpä sitä lasketaan nyt alas. Jääpä vielä veetä jalakoja sisäänpäin. No niin. Niin lähellä tuota, tai niin levällä ollut no. Tukijalat, niin heti jos veät sisään, niin sehän lyöpi tuohon
Valo on rikki. Valon pisarrota lenteli ja se nieläkki. Oi kauhea, siellä joku sulli roikkuu tuolla takaa nipussa, jos se asketin ketingillä kiilattua. Voi jummi jammi ja täälläkin. Miten minä tänne on tämä sanokka? Enkä minä tuota ole tänne laittaa. Kuka täällä on ollut, kun se ihmeen vähän painu jalaka tuohon. Onko tuo käsipeli se tekemätön paikka tämä rippi? Varmaan niin sitkas. Lähdikö pyörittää punneille? Siitähän se oheen. Melko on pehemmyt tämä laita. Voi helema pelti ja rominen ovilista. Cool. Pusu ääni kuuluu, kun kenkä tarttuu tien laitaan. Miten se tämän kanssa käy? Kokkeleva kettingillä vielä tässä. Se monesti menee, kun pannee kiristäjät vaan päälle. Jätetäänpä se vielä silloin. Laittamatta loppu. Ollu joku amatööri täällä lastaamassa. Mä kerkesin karata näkkiä tällä paikasta. Tuo tuommosia on jättänyt. Joutuuko sahan kaivaa? Mitä luulit? Kyllä ne mahtaa joutua, se tuo toinen pää on niin syvällä tuolla välissä. Ei tää jaksaa vettä tuonne. Tämä jäti siksi näin. Ei, kyllähän se pitää ottaa sahaa tuonne. Se joskus kiristäjällä, niin pannee kiristäjän päälle, niin sitten käy rynkyttelemässä sitä. Saattaa luiskahtaa tuota tuon nippua vasta. Helpoin tapahan siinä on, kun opettelee kuorman tekemään. Ei tarvitse tyhjää värkeä. Otetaan meidän pokasahasi. Minä en ainakaan ilkeä aija. Missähän se tämä on kiinni? No! Onko se joku avain siellä välissä? Mikä? Mikä sitä pitää kiinni siellä? No niinkö joutu purkamaan koko saatanan laatikko? Missä se on kiinni? Lenkki avaamme tuo haara mennyt. Saavs, mikähän tämä Piltemaan saha. No mulla on yllättävän hyvä saha ollut. Tämä ei ole semmonen raskas saha. Yff. Hyvä hajusta tuo puru. No. Mä jään nyt. Poikki, milloin rönni poikki? Otapa nyt. Sieltä ei tarvinnut edes käsipelissä alkaa repiä. Tipahti ihan omiin aamuun. Ihan omiin aamuun.
Melko raskassa hattava tuommoinen tuore mänti, jos se ei ole väännätyksellä. Nyt kun se oli kettinkin väännätti. Väännätti niin näinkä veintä. Semmoinen. Tarviiko nää veintä? Se ei liikku mun mihinkin. Noniin. Lähdetään mä kokkelemaan miten äijän kääpi. Turrautetaan mä vähäsen noita sahanpuruja pois. Ennen kuin kiivetään tuota stratovaria, josko täällä on. No. Jaa, mulla oli pumppu päällä siksi. Mennäänpä hiipimällä, ei tämä... Tuo se on tietenkin tuossa pinon kohdalla kaikkein huonointa. Tuo. Se on vähän semmonen pehmeä olo. Täällä se on vähän semmoista niinku kuivemman näköistä tämä maasto. Vaan tämä kurvi tässä kun... No vieläkö sinne jää ääni? Pikkusen on nafti tämä kurvi tässä. Kestääkö täällä keulalla vettä? Kuin älyttömästi. Ja tuossa on vielä ojaa tuolla toisella puolella. Kuinka se menee reunalla se rata? Oi vittu, menee se kyllä melko laittaa. Menneekö se? Ihan niinkö se olisi luistanut tuohon. Käymään mä kahtomassa, niin tietää raportoi. Ihan niinkö olisi kärry tullut tälleen sivuluisussa tuota penkkaa vasta. Ojan penkkaa vasta. Ihan varmasti tuli. Poikittaa. Joo, niin se teki. Perkele, kun sitä ei uskalla täältä oikein. Uskalla oikein vettä keulalla yli. Joo, se tuli niinkö... sisemmät rattaat tuossa. Tässä on mennyt niinkö sisempi rengas. Joo, kyllähän se tuli niinkö liitämällä tuo kärry. Pitääkö se taatettaa vielä tuo mutka tuosta? No, mutta on se nyt kuitenkin selvitetty. Tuommoisessa tilanteessa se näkee, että se ei niinku suoraan tipaha oija. Että se... Ja eikä tuossakaan nyt, en minä usko, että se olisi kaatunut, mutta se on vaikka tuota... Jos se painuu sinne, niin... Silloin se loppuu tuota liikkumisetkin. Mitenhän se tämän kanssa kävi? Toivottavasti sieltä ei tuu kettaa sitten. No, eikö se jaksa sen vertaan ruudun? Ei tuu kettaa. Piru, tämä on niin kaatainen tämä kylätie. Kestä se vähän vettä keulalla yli. Paljon se aika vehemmät kuin minä tyhjällä autolla tuonne kokkelin tätä laittaa.
Joo, siitähän se tuli hyvin. Semmosta.